Mä voin laittaa tuon striimin tolle. Sit mä voin täältä näppäillä tosta. Eli nyt se on säädetty silleen, että se on 75 asteen. Onks tää sit... Tässä näette lähemmin mitä tapahtuu edessä. Mut tässä ei näy sit enää mitä mä tein niinku täällä ohjaimilla. Nää on niinku vaan tälleen, että mä pystyn tosta nappia painamalla vaihtamaan sitä. Et ei tää niinku... Ja mä ymmärrän niinku hyvin Ziromania siitä, että kun se tekee klippejä paljon ja arvostan todella paljon sitä, niin sit kun meillä on taas tää kuvakulma, niin onhan se, että se on hirveän